Mä oon noissa töissä, ei missään myymälöissä. Vähän jäissä, pienissä häissä. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. Moro! Ihan lähdin vaan muistuttamaan, että se nuorten ilta on tänään siellä teillä ja kai sä oot muistanut järkätä ne grillattavat niin kuin sovittiin. Joo. Grillattavat. Just. Hieno homma. Hei, nähdään pian. Ei kai niitä montaa tuu. Moro moro. Ihan tuli vaan tarkastamaan, että onhan kaikki kunnossa. Ei taida ihan riittää. Hei, noi riittää ihan mainiosti. Pitää vaan rukoilla Jumalalta ihmettä, että ei muuta kuin tulta grilliin vaan. Moi! Moro! Tervetuloa. Hei, mä myöhästyin vähän vai? Ei se mitään. Voi Venäjä. Teillä on hieno mökki. Miten vanha se on? Ehkä joku 100 vuotta. Sinä, joka annoit Davidille voimaa hakata Goljatia, niin please anna minun käteni olla vakaa ja hakata tuo klapi. Sori. Wow. Sattuuko sua? Ei käynyt mitenkään. Gotcha! Tyhmää. Sitten vaan makkarat tulille. Mitenköhän ne mahtaa sittenkin riittää? Hei. Jos taivaan linnuista pidetään huolta, kyllä meistäkin pidetään. Onks kaikki kuulolla? Eli meillä on nyt semmonen tilanne, että toi ruoka ei tuu riittämään, vaan meidän täytyy nyt rukoilla Jumalalta ihmettä. Niin keräännytäänkö kaikki tänne grilli ympärille, niin meidän isäntä saa johdattaa meidät yhteiseen rukoukseen.
Jeesus ja Herra, kaikkien aikojen paras Herra. Mä tiedän, että mä oon epäonnistunut ja muutenkin kamalaa. Ja jos oikeesti mä lupaan sulle, että mä en niinku laula yhtään kertaakaan Jari ja Villikaalle biisiä Pienissä häissä tai mitään muutakaan suomi-räppiä, jos on sun tahdon mukaisesti, Jeesus. No okei, ehkä Rudolfia, koska se on muutenkin niin hyvä, mutta silläkin on nyt pierubiisi. Mä en tiedä mitä tehdä. Jeesus, mä en laula yhtään mitään enää, vitsi. Rukoile ihan rohkeasti ääneen. Joo, Herra, sä näet ja tiedät meidän haaveet ja sä tiedät myös meidän tarpeet. Ennen kuin me edes osataan ne sanoa sulle. Hieno homma. Onko sulla ketsuppia? Wow!